Moi, mä oon Aada. Ja mä oon Aava. Ja nyt me kuvataan tämmönen... Tää on kakkososa Leissidolle. Joo. Eli... tän en ole vielä varoa nimessä, mutta me saatiin kuvattua sen nytten. Me ollaan kuvaamassa sitä. Niin, kuvaamassa. Aloitettiin jo vähän aikaa sitten, mutta... Käyn välissä tekemään intro. Mut joo, eli... Eiköhän mennä nyt videon pariin. Ja tää jatkuu on niin kauan jo. Jep. On kuullut jotain suunnitelmia sitä ihmeessä Jormalta. Sanoinko mä Jorma vai Jormo? Jorma. Mut siitä ihmeessä Jormalta ja... toinen meistä... toinen meistä kuolee. Ei. Murhaukseen. Ja toinen meistä kuolee. Heinähukutukseen. Heinähukutukseen. Just niin. Mutta kun kukaan katsoja ei kommentoinut siihen videoon, niin silloin minä päätin, että molemmille käypi vuosien pahempi. Elikäs onnea siihen. Ei onnea. Kyllä. Viereisissä mökissä ne on hevosia. Jos onnistutte hoitamaan heitä, ehkä käypi paremmin. En sano, että käypi, vaan ehkä käypi. Sano, mitä tehdään. Häh? No niin, Jorma. En tiedä, mutta siis mitä mä kuulin, niin se Jorma, se aikoo molemmille tehdä sen kidnappaukstappoon. Ei. Sen murhauksen. Oi ei. Pitäisi varoittaa muita tallilaisia, mutta Me ei pääse täältä pois. ei niin. Ja tää on niin vaarallista. Ai jaa. En voi mitään muuta sanoa kuin vaarallista. Niin. Kaikki mitä minä sanon on vaarallista. Mutta jos joku toinen sen sanoo, ei se ole. Ymmärrättekö tytöt? Mikään ei ole vaarallista, kun Jorma tekee sen. Oliko toisessa? Taisi olla. No niin. Heitä Moona. Heitä ja Toinen yö täällä hirvityksessä. Niin kiva nukkua pehmeässä sängyssä. ai jaa. Heinätiputus! En tiedä kuulitteko jo, mutta heinätiputus. No tää ei ollut kyllä kiva tapaus, Moona. Ei niin. Vaan heinä meidän päälle. Niin. Ihan oikeesti. En tykkää enää tästä elämästä. Entä sä, Moona? En ikinä. Varmaan Jorma tulee mopolla. On täällä kuullut niin outoja ääniä. Jep. Ei lisää hei! Tämä on niin kiva. Kun vaan hevosten kanssa ollaan. Hevoset, teidän pitää nytten olla heidän ratsut. Nyt ei juoskaa sinne. Täällä on kivaa, mutta toisaalta ei. Jep. Kaikki Jorma, Laikku,
Valko. Jep. En jaksa sitä elämää enää. Ja nämä oudot rakennuksetkin on vähän outoja, mutta kivoja. No siis jep. On kyllä ollut ikävä ratsastusta. Jep. En tiedä, kehtaanko kyllä ratsastaa kenelläkään tommosella oudolla hepalla. Eikö se ole joku Jorman heppa? Kyllä, mutta hevoset on ainoat hevoset, joita tällä saarella tai paikassa on. Mä en ole nähnyt muita. Selvä, sä ylipuhuit. Mä menen eka tuperasta. 1, 2, 3. No niin, mennään. Minä kuulin ja näin kaiken, mitä pitikin. Ja nyt minä voin luvata, että olen valmis jatkamaan tätä hauskaa elämää murhaajana. Nyt rannalle mennään. Sitten rannalle. Voi olla se ukonne sieltä. Siellä menee aika tiettyyn kohtaan, sit silloin. Nää vois mennä vielä siinä välissä, ennen sitä sillan yli. Koska noin. Tää on kyllä vaikeeta ilman satulaa ja suitsia. Ok! Jep! Tää on aika vaikeeta! Odottakaa minua! Aa! Wow! Ouch! Oi voi! Auttakaa! Oi voi! Apua! Hiekkaa! Apua! Hiekkaa! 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 Mä uppoan! Hiekkaa! Hiekkaa! Ja vielä sinulle hiekkaa. Ota hiekkaa, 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 hiekkaa. Mun kypärä näkyy varmaan. Kiitti, Heppu, kun pelastit mut. Kiitti! En suinkaan kiittelisi heitä. Mitä? Sjorma. Kyllä, kuulit oikein. Tai näitte. Tai jo sanoitte. Kyllä, olen Sjorma. Ja näitten hevosen kouluttaja. Vai mitä? Siitä kuulitte. Mutta Jenna. Eikö sinulle pitäisi tapahtua jotain tänään? Mennäänpä suihkuun. Mitä? Sinä olet aika likaisen näköinen. Jenna? Ouch! Jenna? Ei kai mun vuoro tuu. No niin, lennetäänpä. Sinä tänne. Tai sinulle kävi vielä vähemmänkin. Hevoset viekäinen autolle. Ja kiitos kun katsotte videon. Muistatte tilata kanava, jos et ole sitä vielä tehnyt. Kommentoikaa, oliko hyvä video vai ei. Ja me nähdään ensi videossa. Moikka! Moikka!